musiikan tänne. Kaikki on varmaan kuullut chakroista. Ne on 7 pääenergiakeskusta sun kehossa. Ensimmäinen sijaitsee häntä luusitienoilla. Se on punainen ja soisee sävelenä. Jos sulla on joskus ongelmia tietyllä elämän alueella, kannattaa sun meditoida. Se voi auttaa sua. Tai olla auttamatta. En mä muista miten tää menee. Toinen chakra norasi sijaitsee sun napasi alla. Se soideessa ja edustaa seksuaalisuutta. Se on juuri se paikka, missä mulla on lukkoja. En oo säästynyt täytyä seksiin kypsänä tavalla. Jos mulla on joskus ongelmia tietyllä elämän alueella, kannattaa mun meditoida. Se voi auttaa mua, yrittänyt kyllä on, mutta tarotkortit silti sanoo, että mä oon kärsimätön paska. Ehkä aina. Kolmas chakra mahassa, keltainen sen vois kipata. Vihreä rinnassasi edustaa sen rakkautta. 5. sininen paska sijaitsee sun kurkussa. Ja se kuvaa kommunikointia ja luovuutta. Siellä myös on ongelmia, olen yrittänyt meditoida. Ei sekään enää auta mua, on keksittävä jotain muuta. Unohdetaan chakrat ja puhutaan hetki mun ongelmista. Lukkoja seksuaalisuudessa ja kommunikoinnissa. Tarjoa ees yksi kalja, niin mä voisin avautua miesuolista ja työpaineista. Laitetaan sittenkin jallut ja mieluummin tuplana, niin mä voisin itkeä tirautaa ja suudella. Jotain randomia.